Tervetuloa. Milloin lähtee? Onko se jo käynnissä? No niin, tervetuloa tänne Kalle ja Mikan kokkikoulu-ohjelmaan. Meillä on tänään juhannuksen kunniaksi niin tehdään tämmösiä hienoja, ihania herkkusieniä. Sitten tätä smegmaa tähän ja Amerikan pekonia. Nyt rillataan niinku Juti sanoo. Eli tosiaan mitä tarvitsee tähän niin on herkkusieniä. Mielellään champion. Onko ne pirkkaa vai? Pirkkaa, aika hyvä, kunhan se on suomalaista. Ruotsipuoli voita on meillä halppis Rainbow-merkkiä just niin. Mikä halavinta tässä on. pekonissa ei tingitä, että sen pitää olla Amerikan se pekoni. pitää olla. Näissä on just hyvä, kun nää lähtee nää vitu helposti, ei näitä saa irti. Näet sä, kun sä et osaa. Päässä näkee. Hei, vähän tohon nyt vähän. Ei noit lähde mihinkään, kun sä teet sen väärin. Ole hiljaa. Kesällä aina rillataan. Kuuluu. Kesällä aina tykätään rillata. Niin tää on tosi hyvä semmonen kevyt pala. Tää on silleen ketävä, tää voi pikkusen päissäänkin, niin tää ei vain mitään hyviä napostelupaloja nämä. Tässähän on se ongelma, että kun nää ei taho pysyä sitten kiinni millään, tää pekoni tässä. Niin semmosia, että jos hammastikkuja vaikka tähän laittaa, kastelee ne hammastikut eka tuolla vedessä ja sitten tästä näin läpi hammastikku. Nyt meillä ei ole hammastikkuja, niin nyt nää voi olla vähän. Kalle yleensä vaan sylkee siihen väliin. Mutta sitten kun syyää, niin kannattaa ottaa se hammastikku sitten pois. Tuntuu erittäin ikävältä tuolla Itävaissa. Joo, eikä analissakaan kovin hävitä. Se on ihan eri tarina. Se oli sitten se toinen. Se on seuraavassa jaksossa sitten katsotaan. Menepä nyt vittuun.